Stockmann tiedotti tänään suunnittelevansa nimen vaihtamista Stockmannista Lindexiksi. Yhtiö myös harkitsee strategisia vaihtoehtoja tavaratalotoiminnalle, niin mitä tämän päätöksen taustalla oikein on ja miten tulee jatkossa mahdollisesti vaikuttaa yhtiön liiketoimintaan? Joo, no päätöksen taustalla lyhykäisesti on se, että kyllähän Lindex on ollut jo pitkään se pääosa tavallaan tulosmielessä etenkin ja liikevaihtomielessä konsernista, että tavaratalot on ollut asteittain pienenevä osuus ja niitä on esimerkiksi Venäjältä aikanaan myyty pois ja tekee tai on tehnyt jo pitkään tappiota, niin Lindex on ollut se tuottoa luova osa siinä, niin se on niin kuin siinä mielessä loogista, vaikka toki Stockmannin brändillä on pitkät taustat, ja nythän myöskin viime aikoina niin sekä CFO että toimitusjohtaja konsernissa niin on niin kuin edelliset lähti ja sitten ne korvattiin näillä Lindexin vastaavilla, että siellä on samat ihmiset ollut konsernin johdossa kuin Lindexin johdossa, niin siinäkin mielessä se konserni on jo tässä niin kuin ajan myötä kääntynyt tavallaan niin kuin asiallisesti enemmän Lindexiksi, vaikka siinä sitä Stockmann tavaratalotoimintaa onkin mukana. Ja lyhyellä aikavälillä nyt ei mitään ihmeempiä muutoksia tule liiketoimintaan, mutta sitten tosiaan tämä strateginen niin kuin harkinta voi johtaa siihen, että Stockmannin tavaratalot sitten irrotetaan tuosta uudelle omistajalle. Tämän arvioinnin odotetaan valmistuvan ensi vuoden aikana, niin onko tällä uutisella vielä tässä vaiheessa vaikutusta loppuvuoden tai ensi vuoden näkymiin? No ei, tämän vuoden osalta toki niin kuin tulosnäkymiin on vielä, kun se päätös ja varsinkin toteutus sitten menee ensi vuoden puolelle. Ja ensi vuoden puolella sitten nyt tietysti siinä mielessä voi olla, että jos päädytään siihen, että se irrotetaan niin kuin omaksi myydään jollekin, joka tämä jokin voisi olla hyvin todennäköisesti yhtiön pääomistaja tai yhtenä niin kuin siinä JV-pääomistajana toimiva Pitkenkloppenburg kautta JCS Holding, joka tuli tuossa omistajaksi, niin mutta oli se nyt kuka tahansa, niin jos uusi omistaja tulee, niin kyllähän se tietysti sitten lopettaa ne tappiot siihen paikkaan sieltä tavarataloista ja sitä kautta vaikuttaa positiivisesti konsernin tulokseen, mutta se nyt jää sitten nähtäväksi, että missä vaiheessa tämä päätös tulee ensinnäkin ja missä vaiheessa se toteutuu, niin ei nyt siinä mielessä niin kuin ennusteita tarvitse lähteä vielä päivittelemään. No mitä sitten, onko tällä uutisella minkäänlaista vaikutusta näkemykseen osakkeen arvostuksesta? No on sillä kyllä joo, että kyllähän tämä on toki ollut niin kuin tiedossa oleva skenaario ja mekin ollaan sitä hahmoteltu tuolla näiden osien summien kautta, että mitä tästä voisi mahdollisesti tulla, jos tavaratalot olisi myytäisi niin kuin, tai annettaisi käytännössä pois niin kuin nolla hintaa. Toki se on vielä parempi, jos sitä jotain rahaa saataisiin, mutta on sillä merkittävä vaikutus, että me ollaan kuitenkin harkoitu, että se olisi vielä tavan vuoden päässä se mahdollinenkin toteutuminen, ja nyt tietysti niin kuin näyttää hyvin todennäköiseltä, että sen suhteen jotain ainakin tapahtuu ja tapahtuu niin kuin vuoden viiva kahden tähtäimellä, niin totta kai nämä meidän niin kuin osien summa-arvot, missä on liikuttu siellä 3,5-4 euroa, niin tulee huomattavasti ajankohtaisemmiksi kuin mitä ne on tähän asti ollut siinä arvostuksessa, ja sitä kautta vaikuttaa sitten niin positiivisesti varmastikin tuohon osakkeen arvostukseen.